pelaa pallon sinne oikeaan laittaa, mistä löytyy Nikola Jalo. Pyrkii murtavaa syöttöä siihen Riku Riskille, mutta tämä tilanteen katkoo ensiksi Nuno Tomas, mutta pallo jää kuitenkin HJK:lle. Jalo. Hieno peli tulee sen linjan taakse, nyt on Papelan paikka ja sieltä pistetään pallo pesään kauniilla hyökkäyksellä. Ja HJK kannattaa todellaan myöskin saman tien mukaan. Kauniin hyökkäyksen päätteeksi klubi iskee täällä ottelun alkutaadit ja Tim Väyrynen maalin tekijänä. Nikola Jauho pelaa pallon siihen Dialolle. Ja hieno syöttö sinne linjan taakse tulee Schülleriltä ja Roope Riski petaa ja Tim Väyrynen maalaa. Tähän otteluun saadaan heti varhaisessa vaiheessa vierasmaali. Sen iskee tosiaan Tim Väyrynen komean sommitelman päätteeksi. Pelaaja. Menomaan nyt pallossa Roope Riski. Riski saa jalan vapaaksi. Laukaus lähtee! Ja Roope Riski lisää HJK-johtoa nyt 2. Roope Riski siihen kameran eteen tuulettamaan. Kyllä maistuu. Ja siinä tulee myöskin joukkuetoverit onnittelemaan. Komea laukaus takakulmaan. Ja nyt on sitten KuPS kahden maalin tappio asemassa. HJK:lla oli paikka, velipojalla oli paikka siinä toisen puolen alkuun. Pistetään luvat 2-0. Silloin oli tolppa tiellä samaan kulmaan suuntaan myöskin sitten Roope Riski laukauksensa ja pistää sitten pallon verkon perukoille. Juuri pääsin sanomaan, että on hieno nähdä, että mies näillä Veikkausliigan nurmilla nykyään sitten pelaaja. Tosiaan nyt sitten nähdään Roope Riskiä parhaimmillaan. Se on kyllä maailmanluokan viimeistely. Se pomppaa Virtasen kannalta ikävästi juuri ennen kuin Virtanen lähtee tekemään torjuntaliikettä. Siinä on voimaa. Jälleen näyttävästi. Pallo pelataan eteenpäin Hasanille. Hasani ottaa mukaan Luis Carlos Murillo. Murillo pääsee etenemään. Murillo pistää jo keskitystä peliin. Kyllä lähtee matalan pallon takaviistoon. Onpa hieno paikka. Nyt päästään laukamaan! Pallo sisään! Ja maalintekijänä tällä kertaa sitten Riskeistä toinen! Riku Riskim lisää HJK-johtoa nyt 3 ja sekin tulee hienon hyökkäyksen päätteeksi. Tällä hetkellä on aika hiljaista täällä Kuopion keskuksen jalkapallostadionilla pois lukien paikalle tulleet HJK-kannattajat pitää huolen siitä, että
konsonantit kaikkuu ilmoille. HJK johtaa peliä nyt 3-0. Mutta ainakin hyvä meininki on ollut katsomossa ja tuonne meikäläisen oikeaan korvaan kyllä on hyvin raikunut nuo helsinkiläisten kannustukset. Ja vastaan kuopiolaiskannattaja löytyy meikäläiskasvulta vasemmalta puolta, niin myöskin siellä ainakin tällä hetkellä vielä me luodaan henkeä, kuten asiaan kuuluu. Tähän päättyy tämä lassikko. Se ei kyllä kuopiolaisittain ole kovin häviä katsottavaa, koska HJK todella vahvan esityksen jälkeen poistuu täältä 3 sarjapistettä rikkaampana. Tylyin lukemin 0-3. Oli myöskin HJK:lta vahva ja oikeastaan missään vaiheessa ei ollut ottelun voittajasta epäselvyyttä. Todella vahva. Ja nämä palkinnot jaetaan pukutiloihin. Ilta-Sanomien 3 tähden pelaaja tänään.